No niin, tuossa katselen justiin Finosouta ja vähän kylmää vettä juonessa tuossa. Ja sitten maistelin tällaisen karkkipussin, erittäin hyvä karkkipussi oli. Voin sanoa, että oli ihan 5/5 karkkipussia. Ajattelin, että maistan tällaisen, maistelen näitä karkkeja ja näitä, mutta tässä lukeekin, että suolainen lakritsi karamelli, niin ihan suolaisia. Rupee mitään suolaisia karkkeja syömään. Ja tällaista, ja sitten mä oon näitä maistanut tässä. Näitäkin tässä on maistanut. Nääkin on pinun hyviä. Nää ja... Niin, mä en muistanut sanoa yhtä juttua. Tossa. Tänään vielä. Jatkuu kohta Finosoudimalasta kattoo ja... Eli... Tossa kun oltiin siellä Car Show-näyttelyssä ja mä ostin 3 eurolla arvan. Arvatkaa, mitä arvalla mä voitin. Kun mä oon aina halunnut itselle, kun elokuva kasipallo, niin mä oon halunnut semmoista tällaista kasipalloa, että mä saisin itselle kasipallon. Niin nyt mulla on kasipallo. Ai ai ai. Tällaista mä oon aina halunnut isoa kasipalloa. Nyt mulla on kasipallokin. Mulla on 10 ja kasipallo. Kasipallo. Näin. Semmoisen mä voitin, jos joku ihmettelee mitä vittua. Mitä vittua joku yli 30 meinaa jollain kasipallolla, mutta antaa hänen ihmetellä. Ei ole se, ei se ole multa pois, vaan hänen ei se ole häneltä pois, antaa hänen ihmetellä. Joo, ei tässä sen kummempaa. Ja ei olisi pitänyt mennä kattoon Iltalehden sivuja, ei olisi pitänyt mennä kattoon. Sitä ei olisi pitänyt mennä kattoon. Menin päivittämään Iltalehden sivuja, menin kattoon. Niin sieltä tuli hirveä vitutus, tuli sieltä, että nyt äkkiä viina virtaan. Saatana, kun ne kärpät voitti ja on Suomen mestari. Se kyllä vituttaa oikein saatanasti, mutta ei sille voi mitään. Nyt voin sanoa, että vitutuksella ei ole rajoja ainakaan mulla. Onko kellään sama tunne, että nyt vituttaa? Että nyt sitä viinaa koneeseen ja sassiin niin saatanasti, että ainakin viikko ollaan ihan päissä. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelemiin. Täältä tähän.